Tähtiä-ohjelmassa, Tanssii tähtien kanssa -ohjelmassa, anteeksi. Ja näyttää siltä, että myöskin tässä taitaa vähän pari viedä, eli tämä hevonen viedä nyt vähän Anttia. Mutta Jahka, päästään lähtöviivalle, niin Hokku, sinulla on varmaankin siellä sitten starterin ajanotto valmiina ja voit laskea sitten liikkeelle, kunhan sinne lähtöviivalle asti päästään, jos saadaan jonkunnäköinen yhteistyö. Täällä kyllä lähtömerkiksi kilistetään kelloa, ihan niin kuin isoissa kisoissa konsanaan. Ja Beniä lähellä siellä nyt sitten jeesaa liikaa ainakaan. Anna Artemiksen hoitaa hommaa. Ja siinä kello kilahti, lippu noussut, siellä on lippu ylhäällä. Nyt stadionilla tunnelma on niin jännittynyt, että voisin kuulla neulan putoavan tähän nurmikolle. Hienosti ensimmäinen kortti meni läpi, samoin toinen, koska joka pallon pudotuksesta tulee virhepisteitä, jotka muunnetaan virhesekunneiksi. Elikkä tässä tulee 3 sekuntia suoritusaikaan joka pallon pudotuksesta. Tunnelma on yhtä keskittynyt kuin hallituksen sote-palvelut neuvotteluissa. Ja Beni oli vähän pelokkaan näköinen. Selvitti muuten Antti Radan ilman pallopudotuksia. Nyt pistetään sitten varmaan vähän vauhtia lisää. Saivat kiertää tuota estettä ja siellä on nyt puikoissa Ben Simonsen. Ja annetaan siellä vähän kannustusta myös tuolta D-katsomosta ja A-katsomosta. Hyvä Ben Simonsen! Mielestäni vähän laimea kannustus. No niin! Ja sieltä meni kartaa kolmoissarjalle. Tämä rata on äsken nähty luokka. Ihan sama, joka nyt vaan on muunneltu näihin kartiomuotoihin. Hienosti toistaiseksi täältä katsottuna ainakin selvitetty rata ilman mitään virhepisteitä. Meni kartaa viimeiselle esteelle ja hän on maalissa nyt. Aika 104.35. 104.35. Pistetään muistiin.